Oikein hyvää alkanutta uutta vuotta sinulle. Saakoon tämä vuosi olla sinulle erityisen hyvä vuosi? Sitä me saamme odottaa. Tämä joulu- ja uuden vuoden aika on meillä Suomessa erityinen aika siinäkin mielessä, että aika monet meistä ovat käyneet hautausmaalla ja vieneet sinne kynttilöitä sukulaistemme, läheistemme haudoille. Minäkin olen vaimoni kanssa käynyt pari kertaa tuossa Merijärven hautausmaalla ja vienyt sinne kynttilöitä sen mukaan, kun anoppi on meitä ohjeistanut. Siellä lumisella hautausmaalla kävellessä ja kynttilöitä sytytellessä on käynyt mielessä tuo apostolinen uskon tunnustus ja se kohta, mihin tämä minun uskon tunnustuksen liittyvät videot ovat viimeksi jääneet. Siinä uskon tunnustuksessa, kun luetaan sitä, että minä uskon Jumalaan, sitten tulee vähän selitystä ja seuraavaksi sanotaan, minä uskon Jeesukseen, Kristukseen ja taas selitetään, mikä tämä Jeesus on. Sitten on, minä uskon pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen. Sitähän täällä Merijärvelläkin uskon tunnustuksena esimerkiksi kirkossa monesti luetaan. Minä uskon ruumiin ylösnousemisen. No moni sanoo, että höpö höpö. Kun ihminen kuolee ja pannaan 2 metriä maata päälle, niin se on siinä. No kristitty sanoo, että väärin, ei se ole vain siinä. Ihmisen ruumis kyllä mätänee. Mutta Raamattu puhuu, että joskus jonain päivänä tulee se aika, jolloin tapahtuu ruumiin ylösnousemus. Vaikeahan sitä on uskoa, vaikea sitä on ymmärtää, suorastaan mahdotonta sitä on ymmärtää. Mutta olet kai huomannut sinäkin, että tässä maailmassa on tosi paljon asioita, joita ei inhimillisellä järjellä voi ymmärtää, ei sitten niin mitenkään. Mutta siitä huolimatta ne ovat totta ja toimivat. Ajattelepa maailman kaikkeutta. Minun ajatus ei riitä sinne kovin pitkälti, mutta se mihin se riittää. Niin ei voi muuta kuin ihmetellä, että miten kaikki toimii. Tai vaikka ei ajattelisiko tätä omaa kehoansa. Miten ihmeessä tämä voi toimia? Mietipä soluja ja DNAta ja kaikkea muuta vastaavaa. Minä en ymmärrä niistä juuri mitään, mutta sen tajua, että, tai sen siihen luotan, että kaikki tämä vain toimii. Sinne on jotakin kirjoitettu sinne solu- ja DNA-tasollekin sellaista, joka pitää tämän systeemin toiminnassa. No, kaikkia ei siis voi ymmärtää. Todellisuus on paljon suurempi kuin meidän järkemme ja meidän järkeilymme. Kun kristitty uskon tunnustuksesta sanoo, että minä uskon ruumiin ylösnousemisen, niin se on kristitylle tosi asia. Tämä tulee joskus tapahtumaan. Minkälaisena tämä ruumi sitten nousee ylös? Ehkä parasta kuvaa siitä voimme saada, kun mietitään tai luetaan Raamatusta, minkälainen Jeesuksen ruumiin ylösnousemus oli. Hän oli ollut haudassa. Ja sanotaan, 3. päivänä hän nousi ylös. Tuo Jeesuksen ruumis oli sellainen, että hän pystyi kävelemään, liikkumaan paikasta toiseen. Hän ilmestyi opetuslapsille ja opetuslapset tunnistivat hänet. Hän söi opetuslasten seurassa. Mutta sitten tuossa Jeesuksen ylösnousseessa ruumiissa oli jotakin sellaisiakin ominaisuuksia, jota siinä ei aikaisemmin ollut. Esimerkiksi se, että Jeesus kulki lukittujen ovien läpi.
No, minä en osaa tarkkaan selittää, miten kaikki tämä tapahtuu ja mitä se on. Mutta siihen minä uskon ja luotan, koska Raamattu sen näin opettaa. Ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän, niinhän se uskontunnustus jatkuu. Sitä tässä odotellaan. Oikein mukavaa, hyvää tulevaa alkanutta vuotta. Tavataan näissä merkeissä ja ehkäpä tulla jossain muissakin merkeissä. Moikka, tankutavaa.